Eli lähtölasku. 3, 2, 1, mene. Pennanen Mikko. Ja hyppymestari myös. Hyppymestari myös. Selvä. Mutta köyden se on tällä hetkellä. Olimme tosiaan 150 metrin korkeudessa ja mukana oli Lalli Isotalo, Homofoorumilta tuttu kameramiehenä. Terveisiä kaikille foorumilaisille ja Hilmalle, Kertulle ja Veikolle ja rakkaalle vaimolleni. Se ei ollut yhtä paha kuin kuvittelin. Hieno kokemus. Kiitoksia. Kiitos. Niin, sitä piti tosiaan vielä sanomani, että Mikael Jungnerille unohdin lähettää terveisiä. Ole mies, älä uhoa. Hyppää perässä. Kiitos.